huomenia ja tervetuloa uudelle videolle. Kello on 4:20 ja lomalla se huomuvuoro järvellä alkaa. En minä kyllä tiedä, mitä se mitään järkeä, mutta olen näin aikaisin tiedä, mutta minä tykkään olla järvellä huomuyöstä. Että on kyllä mukavaa, teillä sopii aina olla itsestään. Ja tuo on hieno. Mutta tänään niin semmoista perusahvenen kalastusta ja semmoisia perusvinkkejä tulossa ahvenen kalastukseen kesällä. Katsotaan pikkusen tuota luotantakin, jos vaan sattuu olemaan kalloa nyt semmoisille alueille, missä tuota luotanta voi hyödyntää, koska sitä monesti on ollut nyt näissä ahvenheinikoissa ja ahvenvitakoissa näissä matalassa, niin luotamella ei juuri tiedä mitään, että enemmän semmoista paikkauskomusta pitää harrastua tähän aikaan. Vellämmöt on 15 astetta näyttää ainakin näin aamulla, että uskoisin, että se on vähän enemmän todellinen lämpö varmaan pikkusen enemmän, mutta aloittelen nyt tämmöisestä salaamesta, missä on ahvenheinne. Ja aloitan vaapulla heittämään. Muistakaa olla aina niin kuin monipuolisia ahvenen kalastuksessa. Elikkä jysähtäkö mihinkään, jumittakö mihinkään jikkiin. Että aina sille jikille. Monesti jäpi suomatta kalat jikille, että pitää heittää vaappua, bladeä, lippoja. Ja toista päin pitää sekoittua vähän, että mitä heittää. Ja elikkä ajaako ikinä niin kalapaikan yli, että jos teillä vaikka niinku on joku oletettu kalapaikka, niin elikkä ajaako yli siitä. Saattaa olla, että se kala säikähtää pikkusen ja liikahtaa, niin sitten jos ajatte, niin ootelkee vähän aikaa, että heittäkee ihan raahassa. Ja se mitä minä olen tässä tänä kesänä ja muutenkin oppinut, niin monesti se syöpi särkee se ahven tuolla matalassa. Alokkut siinä järvessä muikkua tai kuoretta tai mitä tahansa, mutta se syöpi särkee. Niin se on niin helposti tavoitettavissa se särki tuossa matalassa, että sitä se vetelee. Pannaan tuosta niin tietysti pilikki roikkumma vänneen vierelle. Ruuvon tuon vapaatelineen kanssa kiinni, jos mä jättelis tuossa vähän vaapuakin jossain vaiheessa, niin vähän semmoista monipuolista kalastusta tänne. Isä sanoi, että ois ahvenia halunnut, jos tullut vähän paremman kokoista tuossa avustelun. Minä, että voin minä tuos kokeen. Katsotaan, miten se luonnistuu tänne. Tähän siinä pystytään vähän kameroa tuohon valaammiksi ja varavirtoa ja pilikki roikkumaan ja katsotaan tämä eka paikka, tässä ei luottaa meillä tee mitään, niin katsotaan mitä teillä näkyy, vaan näkyykö mitään. Aloitellaan tänään omana rennosti tuolla, niin Reaperillä tuommoinen vähän sären näköinen ja sen takia rennosti, niin otetaan tuo mikrovapaa, niin on ainakin rentoa häettelyä tänä aamuna tässä aukasta niin sanotusti paikkoja ensin. Ruvetaan häettelemään. Katsotta 50 minuuttia, jos ei tuo vaappu, niin vaihtaa jikiä ja sitten jos ei siihen, niin vaihtaa bladeä. Puolistuntisen käytän tähän ekkaan paikkaan. Sitten lähden seuraavia heinikoita ehtimään. Siitä jo. Ai, karkas. Siinä oli ensimmäinen ahven kiinni ja olin ihan unessa vielä. Ei ollut pari kolmesta torammun. Mutta se kyllä heti merkkas, että suotanpa ottaa vaikka vaapunkki. Vaapullakin kannattaa niinku, kato, siitä kävi. Vaapullakin kun heittelen, ei ihan suoraa kellasta kannata, että kannattaa vaikka vähän tiheämmin kelata pikkusen ensin ja sitten antaa pikkusen vajua. Ja voi niinku vähän niinku jikiäkin nyppiä sitä. Monesti ottaa siihen kaikkein erilaisen viputuksen sitten se kala, eikä aina siihen suoraan kellaksi.
tuossa 2D:tä sivusilmällä kahtelin, niin tuosta näkyykin, niin mörähtelillä nuo kalat, niin aika pohjassa ovat, että näin uomusta, että voi olla, että tämä vaappu ei nyt paras tähän hommaan ole, mutta häitellen nyt muutamat häityt jo testattu. Tuossa luottaa antokin meille tietoa, että ahvenet on aika pohjassa, niin vaihdettiin sitten jikiä. Vaihdettiin jikiä, niin ei kovin mun tohettoa tarvinnutkaan häittää. Ei kovin monta haittoa tarvinnut haittaa, niin ensimmäinen tuonne syötävä raitapaita. Savustettava raitapaita tuli kyytiin, että tässä just korostus, että jos ei olisi ollutkaan kuin vaappuja mukana, niin olisi voinut sitten tämmönen puoli tuntia pitempi, että se olisi pikkusen erinnut tuo kalatalon pohjasta, mutta jikille se näkyy tuleva. Tosin sehän on taas ihan tuurista kiinni, että se onko minä toisen ahonen tästä, että sehän ei tiedä, millä se toinen tullut. Sieltä se, missä se mulskahti, niin heti on tuo ahon. Ruoka-ahon, ei sen kummosempi. Väkisin irrittävät tuohon venneeseenkin. Sitten välillä se tuntuu, että ei ota millään, niin vaihtakee jikiä, ei se aina ota siihen, mihin se eilen otti tai toisessa päivänä otti tai yleensä on ottanut, niin muistakin vaihtu mallia välillä, jikin mallia, nyt pistän sirppipyrstöä, vähän hillitymppöä, tuommoista ruskeita väriä, että vaihtakee jikiä. Sitten kun se oikein löytyy, niin sanoin, että kyllä te tiedätte sitten kun se oikein. Oikein värinen jiki löytyy. Siinä on jo vähän isompi. Pikkuhiljaa ison. Tuohon se ruske sen nappas. Aamu aurinkokin nätisti ruppee sitä paastelemaan vähän sumua. Ai että tämä on mukavaa touhua. Katsotaan, olisiko siinä tuossa sektorissa toinen. On siellä, sieltä napsahti. Hyvin varovasti löi. Ei oo ehkä niin iso, mutta vähän pienempi. Hyvin varovainen tärppi oli. Pannaan se nyt tuohon haaviin kuitenkin. Välttämättä oteta tuon kokoista, mutta kovin varovaista. Ei vielä silleen jympsähtele niin kuin joskus aamulla, niin ahve jympsähtää ihan kunnollakin. Kato, sieltä heti. Siellä on pesääkin. Nyt. Kato, räikkäkin jona reissu. Siinä on pesääkin. Mä sitä saa paksua. Katsokaa vähän mikä se sylyks. Minähän sanoin. Mitä ne on tällä syömässä. Tuommoinen lenti mahasta sille. Tuonne 7-8 sentin särki. Laitetaanpa tuohon se jemma, niin voidaan kättä täkyy onkin näistä. Näkyy kuollutkin sopivasti olla. Joo. Särkkiä nyt eläveteen. Mutta se ei aina tarvii olla se jikiini säreen väriin. Mä sitten se, kun se erottuu sieltä, niin sieltä säreen särkipaikasta, niin särkiparven seasta, niin sekin jo riittää. Mutta nämä on kyllä syömässä tiellä. Tuo ihan tämä aamun
aamunen syönnys ja toinen mikä on, niin en ole ikinä ollut vielä niin aikaisin järvellä, että en heti ole ahmin syönyt aamulla. Niin aikaisin kun ilikki voi lähteä, niin kyllä tuli. Nyt sitä tärkeä löytyy. Tuossa sitä on aika paljon. Tuolla pohjassa näkyykin tuommoinen vähän kirkkaampi. Kato, siellähän löytiikin. Vähän kirkkaampi tuommoinen, siellä oli ahve varmasti. Tämä on pikkunen tämä. Katsokaa tuota luottunut. Tähän se liikahti, mutta se lopetti sen pintakääni. En tiedä, johtuuko se siitä, että ei ole ne ahvenia tässä, että se ei. Ei ole ahvenet kiussamassa nyt. Ai kyllä, sieltä kato heti rupes jyskyttämään. Tää ei ole kokuun nämä ahvenet. No, se ehkä just. Nyt on tämä aamu iso ahven kiinni. Vettää tuonne sivulle väkisin. Kato. Vienttää. Ahven vavassa vienttää. Ruvetaan hättyttelemään jo. Puolen kilon raija. Voitais katsoa tuosta samalla, että onko tämä tämmönen niin sanotusti Ahven Open rennosti sarjan ahven, elikkä onko se jo 33 senttiä hättyytelläänkö? Ei ihan, se on vähän yli 31 semmonen. Mutta siinä jo ruppe. Ahven, tämä jo niinku ahvenelta. Entä ei oo tuota vaihtu kyllä mihinkään tuota. Rusketa. Jäi jiki pohjaan, mulla on joku vaihtamaan mikrovapa. Ei lähtenyt irti, vaikka keulikisellä ajoin tuohon viereen. Minkähän joku... Mikä peli on ollut tuolla pohjassani? Siis jää... Miten mitkä se särki hävisi, kun... Tässä oli niitä särkiä äsken. Molukkusivat tuossa pinnassa, mutta ne hävisi kyllä jonnekin. Niitten mukka on hyvä aina kalastelle, kun näkyy se pinta, kun säpsää jossain. Mennään sinne päin. Nää hävisi kyllä jonnekin. Viistolakka ei ottaa sitä kahtua, kun tässä on tuota ahvaheenne niin hirveästi, niin se ei kyllä siltä seasta ei löydy. Jep. Yhden ahvenen se vetää tuosta. Pienemmän anto, mutta nyt kun on tyyntä, niin näin tuossa on toinen heinikko tuossa vieressä. Tässä on semmonen vähän syvempi tuossa välissä. Niin en malta ala kokeilematta, kun näen, että täkyy säpsää tuolla heinikon piässä, niin pistän vaapun tuohon perään ja tuosta vaan vasemmalla kädellä näkyy tuo heinikko. Ja siis kamerassa näkyy, mutta ala heinikko siis, ei tuo rantaheinikko. Niin... Vetää sen vaapulla tuosta kierrokseen ja lähdetään sitten kahtomaan se rantapenkka. No. Nämä on kanssa tiellä. Luulin, että ahven kävi äsken. Toppas aika kovasti, mutta nämä on kanssa tiellä. Särki jahissa. On laihoja luikkuja nämä ahvenet. Mutta ei ihan joka haitella. Ei ihan joka haitella aina ahvenet. Puolen kymmentä heittoa aina. Sitten antaa tuommos. Mutta pikkusen ihan inaan sen karkeampi kuin olisi tuo koko. Että semmonen 100 grammaa enemmän. Se mikä mulla oli se isoin ahven se. Mikä saan tänne se 3-2, niin semmosia. Siitä ihan vähän ylöspäin, semmosia, niin olisi mukava. Monesti tämän kokoista kalloa, niin aika,
aika usein tullaan sitten niinku ihan riittävästi, mutta sitten se puuttuu se pikkusen isompi. Tietysti ne on eri paikassa varmaan, mutta... Tarvii näköjään jikiikkä hirveesti vaahella, eikä noita vähkeitä muutenkaan rumpata, että sillä moottoriöljyllä tullaan varmasti ja tullaan tälläkin, että tämmöisellä hillellä vähän särennäköisellä, mutta... Orkan säteilillä. No teilit on mun mielestä kesällä parempia kuin lämmin vesi, kun se vipaattaa se pyrstö, niin tullaan aika paljon niillä kalastettua. No, kun minkä se jää kiinni. Perusahventa. Oikein malttas lähteä poikkeen, mutta katso lähettä. Annetaan vielä arvon aikaa. Äsken oli ihan hyvä jytkäs tuossa, mutta arvon aikaa. 5 heittoa. Sitten lähden, jos ei anna 0,5 kilosta. Joo, ei se auta. Niitä pitää nyt pikkusen ehtiä minun. Ne pikkusen tästä jonnekin pyörähti, en osaa sanoa minnekään. Mutta Tää tämä kaasilla pyöräytte ympäri. Tää tulee ihan perus 2D:llä kahtoo, että näkyy niitä tässä jossa. Luulisikö nyt tätä enemmänkin ois olku. No en sinne mitään. Jonnekin ne lähti. Joo, tovin heittelin ja ei yhtä ahventärppiä. Se johtuu siitä, että ahven ei ole tämmöisissä paikoissa. Minä en ole löytynyt kertoakaan syvän läheltä penkasta, vaikka siinä on kuinka ollut täkyä, niin en ole löytynyt ahventa. Että ne ei ole tämmöisissä paikoissa, ainakaan näillä järvillä, missä minä olen käynyt. Niin vaikka... Täkyy on niin kuin loputtomasti syyvät tässäkin penkan varressa, mutta ei. Ei ne tule tänne, en tiedä miksi. Ei siinä mitään. Että ahvenheinikko. Että on tuossa ahvenheinikko on tuohon semmonen loiva rantapenkka. Se on tämän syvänteen toisella puolella. Loiva rantapenkka lähtee sitten nousemaan sitten pitkän matkan, se 4-5 metriä. Ja siinä on sitten semmonen pikkuinen ahvenheinikko, niin käydään sieltä kokeilemassa. Sieltä ei luottamilla ei tuossa tehdä mitään, että katsotaanko tyyni on, niin näkyy, että onko sillä särkeä. Tämähän on kuoretta, mitä on tässä. Niin voin sekin varmaan vaikuttaa siihen, että se ei tuosta kuorellista nyt niin välitä, että se pitää olla särkeä. Mutta lähdetään tuonne matalempaan kasvamaan ahvenheinikko, mikä meno siellä. Tyhjä. En tiedä mitään. Minä vetäisin tässä niin. Muutamasta metriä vaappua ja tuohon seuraavalle paikalle ja vetäisin vähän uomupalloa tuossa samalla ja seuraava paikka onkin tuommoinen rantaheinikko. Siinä on myös kiviä vähän se huudella, että se kiviikko on hyvä tuommoisessa paikassa. Niin. Mutta katsotaan, onko tässä matkalta mitään, näkyykö tässä mitään. Niin. Tää vähän uomapalloa tuosta ottaa ja mennään tuonne seuraavaan paikkaan ja jos ei siitä anna, niin sitten pitää varmaan tähän jotain suunnitelmia, koska mulla ei ollut muita suunnitelmia tämän ahvenin kalastuksen osalta, että siis onhan tuossa säällinen ruokakalat jo, mutta aina niitä voisi olla isompia ja enemmän. Ja vedettäpä tuosta niin vaappua vähän matkoon ja katsotaan tuolta seuraavasta paikasta. Actionit. Joo, aivan sinttiä ahventa. 50 sain semmoista ihan sinttiä. Niin ja siinä mietin tuossa, että mitä minä tien, mutta taidan käydä vielä sinne vammuselle paikalle männe ja kahtoa, että jos saa siitä muutamia
muutamia sitten niitä parempia. 3-400 mun mitta sinne oli niitä, niin jos niitä saisi muutaman siitä, niin sitten pato päivä. Vamu ryntäs olisi valaamis. Joo. Isompi ahva lopetti syömisen. Tai minä en sua ennen niitä. Pikku ahvenia sua ennen. Silloin se on 500 lähtee vesiltä poikki. Joo. Se on semmoista välillä. Mä vähän olisin toivonut, että olisin saanut vähän kuvattua enemmän materiaalia tähän videolle, mutta sille ei mahtunut nyt tällä kertaa omia. Ahvenet on tuossa vereistymässä, minä näytän vielä kohta mitä sain. Tosiaan nämä ahvenheinikot on hyviä paikkoja. Ollut tässä nyt 1,5 kuukautta ehkä. Näistä sopii aina, mutta vain aamulla. Se antaa ykkösahvenia ja sitten jos tarpeeksi kauan heittää, niin se antaa ykkösahvenen paremman. Mutta aamulla aina paras aamulla ja niin aikaisin kuin ilki jää vaan lähtee. Joka kerta sama homma. Söi jo heti kun tuli, niin söi. Paljonhan se olisi ollut kello, jotta 4 jälkeen. On se kyllä mystistä. Meillä nyt on semmoinen myrkyllinen keli, että aurinko paistaa ja aivan pläkää, niin ei ole hyvä minun mielestä tämmöinen keli. Mutta toivottavasti tuli jotain vinkkiä tällä videolla, että jää ehkä vähän suppeeksi tuo syönti niin äkääseen, mutta katsotaan seuraavalla ahvenreissulla lissee juttuja. Kuvia keli on piti takkia heitteen kerrankin, niin ei tarvitse toppahostilassa olla heinäkuussa kalassa. Muutama reissun pitää olla toppahostilassa, kun niin kylmä on ollut 10-15 astetta lämmintä. Ja tuulun, niin näin siinä. Pitää lähteä tekemään kotihommia. Siinähän niitä ahvenia on. YKK-NE-V6C-8-9-10-12. Muutamia on vähän parempia, mutta ei antanut mitään 0,5 kiloa, niin kuin yleensä antaa. Kalat kylmälaakkuun ja lähtee päräyttelemään kotia kohti. Joo, eli 7,5 teeli on, orkan teeli on ollut hyvää. Monella reissulla. Sädi ei niinkään. Se varmaan se pyrstö tekee, kun se on niin elävä. Niin se tarvii nyt sitä liikettä. Ja bladea en tänne heittänyt ollenkaan. Vaapua ja jikiä. Vaapulla tässä se on ykkösahvenen ja jikille suurimman osa. Matalasta. Täällä on täkyä, kuten näkyy. Täällä se säpsää. Se voi olla levettävä semmonen paikka, missä se ahve on. Hyvä. Pitää lähteä isälle viemään nuo kalat ja kotihommille. Lomalaisen kotihommille. Kiitoksia kun katsoit videon. Jätä peukku, pistä kanava tilaksi, niin pysyt kärryillä. Sitten ilmoituksetkin voi pilata vielä, niin tullaan aina pärättää puhelinkin, kun video tulee. Niin. Jatketaanpa seuraavilla videoilla. En tiedä, mitte sitä keksitään, mutta pitää tuossa miettiä. Hyvä. Se on morjesta. Pes irti. Poistuloa matkalla vielä. Kokkelin tästä yhden paikan, niin katsottu. Antoi vielä hyvään körmykeen. Tuo on ihan hyvä. Pomman päivän iso. Heippa. Nätti ahvi.
nyt minä lähden pois tieltä. Kokkeli vielä yhden paikan.